Mutta ensin, haluaisitteko ympäristöluvan? Uudenmaan ympäristökeskuksesta sellaista kannattaa hakea, ainakin tämän tapauksen perusteella. Mitään selvityksiä sillä tavalla aleta tilaamaan, että toi on teetetty tämmöisellä suurella konsulttifirmalla ja niin kuin, kyllä meidän nyt niihin selvityksiin pitää luottaa, jos ei nyt sitten tule mitään erityistä syytä, että ei luotettaisi. NCC Roadsin tilaamat luontoselvitykset väittivät, että alueella ei ole uhanalaisia eläinlajeja eikä erityisen arvokkaita luontoarvoja muutenkaan. Konsulttiselvitys perustui kuitenkin lähinnä toimistotyöhön, 70- ja 80-luvuilla julkaistuihin oppikirjoihin, lakipykäliin ja internetsivustoihin. Konsultit kävivät maastossa yhden kerran lokakuussa, jolloin uhanalaiset eläimet yleensä horrostavat piiloissaan. Kyläläisten selvitykset perustuivat useisiin maastotutkimuksiin ja osoittivat, että alueella on runsaasti uhanalaisia eläinlajeja, joiden häirinnän EU-direktiivit kieltävät. NCC Roadsin konsultit ilmoittivat myös tutkineensa kylän kaivojen tilan. Asukkaat kiersivät ovelta ovelle ja totesivat, että ilmoitetuista kaivotutkimuksista merkittävä osa oli jätetty tekemättä. Lupahakemuksessa louhoksen vaatimia tieratkaisuja pidettiin selvinä, vaikka alueen yksityisteiden omistajat olivat kieltäneet teidensä käytön murskekuljetuksiin. Osa uusista teistä oli vain piirretty kulkemaan peltojen halki. Jos nämä lain edellytykset täyttyy, niin se on oikeastaan todella vaikeaa sitten löytää perusteita, että sitä lupaa ei anneta. Ja sitten tavallisestihan sitten näitä haittoja pyritään minimoimaan sitten näiden lupien määräyksillä. Ja niitäkin on tässä annettu hyvin monenlaisista asioista. Miten on mahdollista, että Uudenmaan ympäristökeskus antaa luvan useiden kuntien ja satojen asukkaiden vastustuksesta huolimatta? Siellä on niin kuin... Tavallaan tässä tapauksessa ehkä olisi voinut olla helppo antaa kielteinen päätös, mutta sitten taas toiminnanharjoittaja olisi valittanut siitä ja sitten se olisi meidän käsityksen mukaan ainakin hyvin suurella todennäköisyydellä sitten taas kumottu tuolla korkeammissa asteissa. Johtuen rekkoja voi alueen kapeilla teillä pahimmillaan kulkea jopa 200 päivässä. No se liikenne niin kuin siinä alueella ja sitten siinä niin kuin välittömässä ympäristössä, se kuuluu tähän hakemukseen, mutta se ei me sitten enää voi, niin kuin, tässä on niin kuin ne tietyt raamit, mitkä otetaan mukaan tähän päätökseen ja tämä nyt ei enää ole, että sitten tietenkin oli siinä nyt jotain sellaisia määräyksiä, että tämä pitää tämä liikenne järjestää niin kuin sillä tavalla, että siitä aiheutuu mahdollisimman vähän haittaa ja eikä mitään niin kuin ympäristön sotkeentumista ja tämmöistä, mutta toi on semmoinen asia, että se ei oikeastaan kauheasti kuulu tähän ympäristölupaan. Siis hetkinen, että jos lupaa ei myönnetä, niin kyllä se lupa kuitenkin irtoaa valituksen jälkeen, niin että myönnetään sitten saman tien. Näinkö toimii viranomainen Suomessa?